Tervehdys! Elämme poikkeuksellisia aikoja, mutta jotkut asiat ovat sentään ennallaan. Päivä pitenee. Tänään on kevätpäivän tasaus. Iloitkaamme siitä. Sananlaskuista saa näinä aikoina koeteltua viisautta. Kotini on linnani. Tai sopu sijaa antaa täällä. Helsingin keskustassakin on aika helppo ylläpitää turvavälejä. No valitettavasti sopu ei ole antanut sijaa julkisen alan palkkaneuvotteluihin, jotka ovat katkenneet. Täytyy tietysti toivoa, että nämä hoitajiakin koskevat neuvottelut pääsisivät taas vauhtiin. Neuvottelupöytään siitä hus! Jos on epäselvyyksiä siitä, että mikä on se oikea turvaväli, voi tietysti kaupungille aina ottaa mukaan koronakepin. Tiedättehän se 70-senttinen lautapelin peliväline. Se on juuri sopivan mittainen käsivarren kanssa, niin siitä voi sitä sitten arvuutella. Biljardikeppi onkin jo turhan pitkä. Eduskunnassa näytti vielä alkuviikosta siltä, että sananlaskua oli tulkittu niin, että eduskunta ompi linnamme ja että ikään kuin nämä turvavälit eivät talon sisällä koskisi ja korona ei voisi ryömiä eduskuntatalon sisään. No torstaina tuli järki käteen ja eduskuntaankin pantiin uusia rajoituksia. Ne, jotka katsoivat kyselytuntia, niin näkivät varmasti, että ministeritkin istuvat nyt puhemiehen kahta puolta osin virkamiesten paikalla eduskuntasalissa ja saliin otetaan kerrallaan vain 50 kansanedustajaa ja loput 150 saavat sitten touhuta talossa muualla, esimerkiksi työhuoneissaan. No arvata sopii, mikä oli joidenkin kansanedustajien ensimmäinen huoli. No tietysti se, ettei kansa vaan luule, että he nyt lintsaavat. Voin kertoa, että emme luule. Ja toinen neuvo, se on ehkä nyt, arvon edustajat, murheistanne pienimpiä tällä hetkellä. Perjantainen ilmastomielenosoitus eduskuntatalon portailla näyttää päättyneen, eikä ihme, siihen on ehkä kaksikin syytä, kokoontumisrajoitukset ja toisaalta se, että lentoliikenne on ajettu koko lailla alas. Ja sitten hyviä uutisia. Kiinassa on koettu sekin päivä, että ensimmäistäkään kiinalaisperäistä koronatartuntaa ei ole yhteen päivään havaittu. Ja se on tietysti hyvä uutinen siitä, että tämä saattaa ja meneekin aikaa myöten ohi. Ja lisää hyviä uutisia. Suomi on 2 vuotta hallitseva jääkiekon maailmanmestari. Huuhkajat saavat harjoitella vuoden lisää. Ja meidän ei tarvitse enää kiukutella siitä, että Cicciolina ei tullut valituksi Euroviisuihin. Se on tietysti positiivinen asia. Suurten uutisten varjossa menee läpi vähän pienempiä. Kuluttajaviranomainen on hyväksynyt Aamulehden ja parin muun lehden myynnin Sanoma -osakeyhtiölle. Joten lähdenkin tästä Aamulehden uuteen pääkonttoriin. Pysykää turvassa.